Eli nyt me ollaan oltu pitkä lenkki yhdessä kiertämässä pysäköinninvalvojien seurassa. Kiitos Tatjana, kiitos Kimmo. Kiitos. Te teette todella arvokasta työtä. Ja sä Kimmo olit tullut töihin jo 6 aamulla. Mä oon tullut jo 6, että mä oon ollut aikainen lintu madonnappaa, vai miten se meni? Mikäs nyt on ohjelmassa? Nyt on kotiin lähtö. Kotiin lähtö ja Tatjana jatkaa vielä 2 tuntia. pari tuntia. Pari tuntia. Se on Ja sitten, iltavuoro jatkaa taas sitten ja välillä yövuorokin jatkaa. se on sitten kaikilla päiväpulkassa. Se on juuri näin. Kiitoksia teille hyvästä työstä ja Kiitoksia kun olit mukana. esittelystä. Kiitos. Kiitti. Nyt on kiva syksyinen aurinkoinen päivä ja kuntalaisen on mielenkiintoista varmasti kuulla, että mitä siellä pysäköinninvalvonnassa oikein tapahtuu. Eli tässä Tatjana ajaa nytten, eli meillä yleensä on 2 autossa. Toinen ajaa ja keskittyy siihen ajamiseen ja Repsikka sitten keskittyy havainnoimiseen, mitä ympärillä tapahtuu ja virheisiin. Tää on Kyllikki. Väinölä, ei kun tonne no jo. Se, että jos lapset kulkee, tässähän on kouluja lähellä, niin Aivan, eli lapsi jää helposti tonne alle 5 metrin olevan auton taakse. Ja kuten äsken huomattiin, niin auto ei pysähdy siinä suojatien edessä olevaan autoon. Eli sitten kun se on se 5 metriä, niin autolla jää vähän enemmän aikaa reagoida myöskin siihen, esimerkiksi siihen lapseen. Joo, eli tässä ajellaan nyt tuohon Kalevaan ja mennään katsomaan vähän asukastunnuksia. Elikäs nyt tultiin Ilvestielle katsomaan asukastunnuksia. Eli tässä on P-merkillä osoitetut paikat J-tunnuksella. Ja ne maksaa asukkaille nämä alueet tai pysäköintialueet. Tai oikeuttaa heidät pysäköimään tähän näin ja katsotaan sitten, ettei ole niin sanotusti vapaamatkustajia. teillä on tommoset kamerat haalarissa. Onko ne minkä takia teillä matkassa mukana? Se on meidän oman turvallisuuden takia hommattu ja se on kyllä rauhoittanut asiakkaita aika mukavasti, kun ilmoittaa, että pistän kameran päälle nyt, niin sitten on asiakkaat kyllä aika hyvin rauhoittunutkin sen jälkeen. Ja tässä joutuu nytten, kun ollaan jalkakäytävällä, niin lapset ja vaikka nyt pyörätuolilla tai lasten rattalla tulee, niin joutuu kävelemään nyt ajoradan kautta. Eli tässä edessäni on sitten auto keskellä jalkakäytävää, joka ei ole oikea paikka. Eli tässä odotellaan hetki, että josko työmiehet tulisivat Kyllä, paikalle. mä yleensä aina vähän katselen ympärille, että näkyykö äijiä tai naisia, että sais puhuttaa ja kertoa, että nyt on tämmönen väärin, mutta aina ne ei sitten tuu paikalle ja joudun kirjoittamaan sen pysäköintivirhemaksun. Joo, tässä on Tampereen yksi hienoimpia omasta mielestä paikkoja, tykkään tästä paikasta, Annikin kivikioski. Joo, Anopilla on muuten niin hieno taulu tästä näin, en muista kuka sen on maalannut, mutta sellainen pikkupoika tässä kurkottaa tonne, yrittää saada jotain nallekarkkia pennillä sieltä. Just. Mites tuo muuten tuolla kadun alapäässä, niin eikö sielläkin olla risteysalueella? Kyllä siellä ihan täältä ylhäältä saakka näkee, että siellä perinteisessä paikassa on auto risteyksessä. Että Mitenkäs pääsisinkö mä teille töihin? no, aika hyvä. Nenä näyttää olevan Lassilla, että ei muuta kuin seuraavaa hakuun vaan paperit sisään. Tulisi elämälle hyvää tarkoitusta poliittisen elämän lisäksi myös. Kyllä. Eli nyt on hieno aurinkoinen päivä, mutta tehän teette työtä sitten satoi tai paistoi. Kuule, tuulessa ja tuiverruksessa tulee väännettyä täällä käveltyä kaduilla ja välillä istutaan autossakin sitten. Onko teillä hyvät työvälineet ja jalkineet ja sellaiset, että pysytte terveinä? Jalkineet on äärimmäisen hyvät ollut nytten viimeisen vuoden aikana ja on ilo kävellä tuo, kun askelia nyt ainakin henkilökohtaisella tasolla tulee, jos on muutama kävely päivässä, niin kun tykkään kävellä, niin tulee noin 25 000 askelta tulee päivän, niin silloin pitää kengätkin olla hyvät. Että huonolla kengillä sanotaan, että sairaslomamäärät lisääntyy. Siis meillä on aina 2 tunnin lenkkejä ja yleensä pyritään vaihtaan sitten aina kävelijät ja autoilijat sitten aina. Että vuorotellen kävellään ja vuorotellen ollaan autoissa. Tuossa näyttäisi olevan jalkakäytävällä pari autoa, niin mitäs noille pitäisi tehdä?
Eli me käytetään semmoista karttasovellusta kuin Oskari, ja se löytyy, jokainen pystyy kattoon Oskari-kartoista, siellä näkee tonttien rajat. Ja toi on tonttia siis? Eli noi on tonttia. Joo. Se kuuluu tuohon tonttiin ja nykylainsäädännön mukaan pysäköinnin valvonta ei voi mennä yksityisille tonteille, ellei olla tehty erillistä sopimusta. Miten mitataan tämä risteys? Eli me mitataan se ajoradan reunasta suoralta osuudelta siihen kohtaan sitten. Ja siihen auton tässä tuli nyt 383. Just, ja se 5 metriähän 5 metriä pitää olla. Eli tässä taas nähdään, että täältä ei isompi auto kääntyisi tonne alamäkeen. Tatjana, sä kuvasit näitä autoja, että mitä sä oikeasti teit siinä? Mä tarkastan, mä skannan rekisterinumeroa ja mulle tulee sitten vastaus tällä kännykällä, onko se maksatu vai onko se hänelle asukaslupa. Just. Joo, jos tulee punainen rasti, sitten virhelappu ikkunalle. Ja sitten se asukaslupa näkyy myös tuolla järjestelmässä. Kyllä. Hyvä. Kun olet Suomeen tullut maahanmuuttajana, niin miten sut on otettu vastaan työyhteisössä ja miten asiakkaat ovat ottaneet sinut vastaan? No 90% en mä tunne mitään semmoista niin rasismia minua kohta tai jotain, mutta ne on niin ihan asiallisesti, mutta joskus ne kyllä haukkuvat. Eiköhän suurin osa ihmisistä osaa käyttää? Kyllä. En niin ihan huomannut minä, että mä oon niin ulkomaalainen tai jotain. Mikä muuten sun mielestä on sun uudessa kotimaassa kaikista parasta? Kaikista parasta. Sä oot täällä nyt yli 30 vuotta asunut. Työkaverit. Työkaverit? Niin. Kiva. Nyt tällä hetkellä työkaverit. Joo. Taas kuvia sitten suojatien edessä olevasta autosta ja taas sen asiakkaan oikeusturvan kannalta. Ja jos asiakas tekee oikaisuvaatimuksen, hän väittää, että auto ei ollut siinä kohdassa, että se oli 5 metrin kohdassa, niin me pystytään käymään tekemässä sitten kuvien mukainen tarkistusmittaus. Meillekin sattuu virheitä joskus, niin niistä kuvista päästään sitten todentamaan se, että mikä se virhe on ollut. Mihin se oikaisuvaatimus sitten osoitetaan? Eli oikaisuvaatimus lähetetään pysäköinninvalvojan toimistoon. Ja siellä on sitten meillä tuomari, joka on puolueeton, joka tutkii sitten kuvat ja katsovat, että onko se oikein vai väärin. Ja jos ei ole sitten tyytyväinen sen tuomarin päätökseen, niin mitä silloin pitää? Ja sen jälkeen lähdetään hallinto-oikeuteen ja hallinto-oikeus päättää, onko pysäköinninvalvoja ollut sitten oikeassa vai väärässä. Hyvä. Tässä pysäköinninvalvojan matkassa ollaan oltu jonkun aikaa. Mikä teidän työssä on helpointa ja mikä teidän työssä on vaikeinta? Tai mikä teidän työssä on ikävintä ja mikä on mukavinta? No ikävintähän tietenkin on vihaiset asiakkaat, mikä on hyvin ymmärrettävää, että ne ovat jostain syystä nyt sitten vihaisia, kun saa maksulapun ikkunaan virheensä syyksi. Ja mukavintahan tässä on työkaverit ihan ylivoimaisesti. Ja mukavaa ulkotyötä. Joo. Saa liikkua ihan mielinmäärin ja turvallisuus onkin lähellä omaa sydäntä. Eli ihmisten turvallisuuden takia täällä periaatteessa ollaan. Mitkä on semmoisia pysäköintivirheitä, mihin erityisesti kiinnität huomiota? Siis tärkeimmät ainakin omassa kohdassa on suojatiet ja risteysalueet, jotta paloautot ja jalankulkijat saavat liikkua turvallisesti. Aivan. Eli turvallisuus edellä mennään. Ja asiakaspalveluhan on niin kuin ihan ykkösjuttu ainakin mulle. Aivan. Mitä se asiakaspalvelu tarkoittaa? Niin, no opastus ja ohjaus tuolla niin kuin lyhykäisyydessänsä. Eli opastetaan ja ohjataan. Ja sitten jos ei opastus ja ohjaus mene aina perille, niin sitten joudutaan valitettavasti kirjoittamaan joskus sitten tommosia pysäköintivirhemaksuja. Joskus tuntuu siltä, että huolellisuudella voisi välttää monta pysäköintivirhemaksua. Mitkä on sellaisia tilanteita, jossa kuljettaja voi sen helposti välttää, tai mitä kuljettajan pitäisi tehdä? No kuljettajan pitäisi ihan ensimmäisenä katsoa ne voimassa olevat liikennemerkit, eli liikennemerkkisäädökset ylipäätään, että ne jää aika usein huomaamatta. Ja kuten tässä edessäkin tehtiin virhemaksuja juurikin sen takia, kun oli auto pysäköity
niin sanotusti väärälle puolelle, vaikka nykypäivänä saa pysäköidäkin vasemmalle puolelle, mutta nokka on niin sanotusti tänne liikennemerkkiin päin, liikennemerkin taustaa päin, eli ei olla käyty katsomassa mikä liikennemerkki siinä on kyseessä. Eli niin sanotusti oikeasta tulosuunnasta kannattaa ne liikennemerkit sitten varmistaa. Aina ja käydä kävellen katsomassa, jos ei sitten... Muuten muista asiaa. Muuten muista, kyllä juuri näin. Hyvä.